Lähdetään käymään Mysteerihölkällä. Huikeat Rita ja Moona juoksee parhaillaan Suomen halki kerätäkseen varoja nuorten ennaltaehkäisevään mielenterveystyöhön ja nyt lähdetään monen muun tavoin mukaan yhdelle viimeisimmistä siirtymistä. Helteinen keli tunnetusti sopi itselle enemmän kuin hyvin. Siitä ensimmäinen kymppi talteen ja heti perään 15. Siellä parin kympin tienoilla otettiin pieni tauko ja tähän väliin mainita kelkajano 32, koska kyllä muuten toimittelee. Siitäpä sitten taas kelloa käyntiä ja jalkaa liikkeelle. Tässä tuli täyteen 25 kilsaa, joka oli muuten mun entinen ulkona juostun matkaennätys. Ja sieltä sitten 30 heti perään mittariin. Tähän väliin semmonen nopea noin 1500 kalorin tankkaus ja hei, matka jatkuu. All time high matkaennätys mulla on matolla juostu 35 kilsaa ja se polkastiin rikki tässä. Ja edelleen on kevyttä ja hymyilyttää. Vaikka ei sillä. Voiko näin mainiossa porukassa oikein muuta tehdäkään kuin viihtyä ja onnistua? Mä en etukäteen ollut päättänyt paljonko tänään juoksen, mutta en varmasti ajatellut sen olevan maratonin verran, mutta kappas vaan, tässä sitä vaan kuitenkin mennään. Lopullinen lukema omaan mittariin oli 47 kilometriä, niin eihän tässä paljon muuta voi sanoa kuin, että aika kiva.